lehmä. Onpa kiva olla täällä metsässä kävelyllä. Eikäs olekin ihanaa? Lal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 a. Apua, apua! Putosin suohon. Mummi, se on sinun kohtalosi. Eikä ole! Mutta sinä sanoit, että on kohtaloa pudota suohon. Ja kukaan ei voi auttaa sinua. Ei, en tarkoittanut sitä. Auta minut heti ylös. Mutta mummi, eihän niin voi tehdä. Kyllä voi, kyllä voi. No, mutta sinun täytyy luvata, että aina autat, jos joku on hädässä. Minä lupaan, auta nyt minua. Okei. Jep. Kiitos, kiitos, kiitos. Eipä kestä mitään.